Tuo leijona löytyy ratin takaa. Milloin se kortti on taskussa? No ei se ihan vähän aikaa vielä ole. Kestää vielä. No entäs, rupeeko jo kisafiilis nousemaan pikkuhiljaa? Kyllähän tää tässä rupeaa, kun rupeaa tällaisia hommia olemaan. Pikkuhiljaa. Niin minkälainen sun kohdalta tää valmistautuminen näihin kisoihin on ollut? No tossa oli alle 17-vuotiaiden turnaus justiinsa. Ja sieltä haettiin hyvät voitot, niin ihan hyvällä fiiliksellä voi lähteä nyt kisoja kohti. Miten joukkue hitsautuu vielä enemmän yhteen täällä yhdessä alueella? No varmaan kaikennäköisiä ryhmäjuttuja tässä on ja yhteisesti ollaan jäällä ja kaikkea muuta tällaista, niin varmasti tulee hyvät kisat ja mahdollisuudet on mihin vaan. Niin mun mielestä näyttää ihan hyvältä. Ja minkälaisia rohkeita leijonia siellä pukukopissa on? No onhan sillä kaiken näköistä, että siellä on vähän äänekkäämpää leijonaa ja kaiken näköistä löytyy.